Joulutaskussa oli äsken matkassa se tuttu pullonkerääjä. Ja joulutaskussa siitä noukkasi välillä. Näin loppui kylmyyskin ja tuli hyvyyskin, että joulu rakastaa. Näin se hänet paljastaa. Sillä joskus pullolla hän puhui sielustaan, että paikkaa joululle on turhan haentaa. Oot mulle joulu riskikin, vaikka sua joskus haukunkin, niin älä siitä välitä. Saa muistella sua kesällä. Näin saa joulu ainainen olla taskussa. Ja matka maallinen on tyhjän panttina. Mut välillä häneen turvasi, kun pullo on kurkisti. On siellä joulu vahvana, eikä tyhjän panttina.